näin se on. Rohkeuttanne arvostan. Moni kysyy uteliaana eroja Tornionlaakson ja entisen Kotiokilakson välillä. Toivon, että kyse ei ole etnosentrismistä, seutien paremuusjärjestyksen laittamisesta, vaan silkasta uteliaisuudesta. Tekee mieli sanoa, kun Pekka Ruuska laulussaan, että mikä minä olen siihen vastaamaan. Mutta koska havaintoja olen tehnyt, kerron vastaukseni. Huomioni olen, huomioni olen kiinnittänyt täällä rohkeuteen. Ihailen suunnattomasti tornion laaksolaista ihmistä, joka ei pidä kynttilänsä vakanalla, vaan antaa palaa. Esimerkkinä tästä voi kuluneelta kesältä mainita monenlaisia kesätapahtumia, indiemusiikin festivaalia, kesäteatteria, kyläjuhlia, kotiseutupäiviä ja monta muuta tilannetta, jossa paikallisuus on esiintynyt. Rohkeutta on se yrittäjyyden palo, jota olen havainnut. Täällä ei odoteta, että julkinen taho ryhtyy toimeen tai että kehittämistä tehtäisiin julkisin varoin, vaan täällä tehdään itse ja omilla varoilla päätä tulee mieleen myös kaulinpääläisten urheiluseuran uudelleen herättely ja paikallisen yrittäjän ponnistukset paadelkentän saamiseksi. Ennakkoluulottomia ja hurjia ideoita esitteli vastikään myös pitkäaikainen huoltoasemayrittäjä. Täällä on vietetty äijäsynttäreitä konepäivien muodossa ja muistoseuroja iskelmakonsertilla. Arvostaan. Täällä saatetaan juhlia 80-vuotissynttäreitä tapahtumia järjestäen kokonainen viikko. Ihan vaan kotiseuturakkaudesta ja yhteisöllisyyden kaipuusta pystytään marssittamaan paikkakunnalle iskelmä tai kovimmat tähdet. Täällä innovaattorit uskaltavat ja kaikkia rohjetaan tehdä. Täytyy olla kyse ennen kaikkea ilmapiiristä. Omien kesken toinen toistaan tukien tuetaan ja siksi uskalletaan olla rohkeita. Sanokaa, etten ole väärässä. Tulen varovaiselta seurulta. Tapana on ollut varmistella moneen kertaan ystäviltä, sukulaisilta, kylänmiehiltä, lakimiehiltä, kuntaliitolta ja EUta myöten, että jotain varmasti saa tehdä. Ja kun aikansa kaivelee, aina löytyy joku pykälä, jolla asia kuin asia voidaan kieltää tai jättää toteuttamatta. Rohkea on tarttua ideaan toteuttaa se ja todeta, että lopetetaan, jos joku tulee kieltämään. Koska jos alkaa varoa, joutuu lopulta varomaan omaa varjoaankin. Se jos mikä näivettää ja tekee meistä ikuisia Peter Paneja, jotka tavoittelevat vain sitä omaa varjoaan, eivätkä koskaan kasva suuremmiksi. Parempi on Tommi Taapermanin ohje, kaikkea saa tehdä, mutta värisevää sielua ei saa tallata. Se juuri on tärkein. Kun sielut värisevät, toisten tukea tarvitaan ja hulluistakin hulluimmista ideoista voi syntyä mitä vaan suurta. Täällä se on rohkeuskalli.